Pitäisikö se nyt tässä sille taulu painaa tohon? Tällä vuorotella. Kysy fiilis. Niin. Se on ihan teistä. Monta sitä tahtia siinä nyt on siis 8 poikaa. Se riippuu aina mitä tapaa. Se on tällä vuorotella. Metsä niitä on jo. Joo, sitä on sillä lailla. Joo. No niin, vedäspä tohon. Joo. Sitten. Tuikkaampi. Sulla on joku hirveä geenipuusti siitä. Ei, tässä on itse asiassa ohitettu. Niin mä testaan vaan jotkut silmät. Mikit, niin. Tässä mä oon aina kokeilussa. Missä oli tujut kun mä... Otatko tosta kiitan vittuun tosta? Haluatko käyttää vahvia? En mä. Sitten laittaa vahvia pois, koska se on... Joo. Ärsyttävää. Piinaa tuo jäänyt tosiaan. Miten kai sit urheen tolleen? Aika jännä. Tossa on. Joo, geeni. Geeni voi ottaa vähän helvettiä. Joo. Se on riittää kohdalla. Haluatko sitä sustaa niin se jäänyt? Kyllä noita. Pitäisikö sun virittää? Ehkä.